Hei taas kaikki. Tällä videolla käydään läpi tällaista L'Hopitalin sääntöä, joka on sitten taas hyödyllinen työkalu tällaisten osamäärämuotoisten yhtälöiden raja-arvon tarkasteluun. Eli tässä tapauksessa nyt kun halutaan laskea raja-arvo tällaiselle osamäärämuotoiselle yhtälölle, kun x lähestyy nollaa, niin jos me sijoitetaan se nolla suoraan tuohon e-potenssiin 0 miinus sini 0 miinus 1 ja sitten 3 kertaa 0 potenssiin 2, niin me saadaan 1 miinus 0 miinus 1 jaettuna 0 on 0 jaettuna 0, joka on tämmöinen epämääräinen muoto. Me ei saada siitä järkevää raja-arvoa. No, miten tämä L'Hopitalin sääntö nyt sitten, miten sitä voidaan hyödyntää, on sillä lailla, että derivoidaan osoittaja ja nimittäjä erikseen. Eli tuosta osoittajan derivaatasta e-potenssi x miinus sini x miinus 1 tulee e-potenssi x miinus kosini x. Ja sitten nimittäjän tästä 3x toiseen derivaatasta tulee 6x. Eli nyt me saadaan uusi tämmöinen osamäärämuotoinen yhtälö tähän. Ja kokeillaan nyt, että käykö, jos me sijoitetaan tuo x on 0 tänne sitten. Eli tässä on nyt sitten osoittajassa tämä e-potenssi x minus kosini x. Se on tossa. Ja sitten nimittäjässä tämä 6x. Eli näin. Niin valitettavasti edelleen, jos me sijoitetaan tuo 0 tuohon x paikalle, niin tulee vain 1 miinus 1, koska kosini 0 on 1. Jaettuna 0, niin ikävä kyllä taas tuli tämmöinen epämääräinen muoto. No, ei hätää. Me päästään uudelle kierrokselle, nimittäin tätä L'Hopitalin sääntöä voidaan soveltaa vielä uudestaan. Eli sama homma. Tämä osoittaja voidaan derivoida taas uudestaan. E-potenssi x miinus kosini x on e-potenssi x miinus sini x, joka muuttuu sitten e-potenssi x plus sini x. Ja sitten tämä nimittäjä 6x, kun se derivoidaan, niin saadaan sitä vain 6. Nyt me saadaan taas uusi tämmöinen osamäärämuotoinen raja-arvotarkastelu tässä. Ja nyt sitten kun sijoitetaan tämä 0 tänne x paikalle, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Me saadaan 1 plus 0, koska sini x on 0. Ja tuolla 6 on 1/6. No niin, nyt me saatiin raja-arvo, eli raja-arvo tälle alkuperäiselle tarkasteltavalle yhtälölle on 1/6, kun x lähestyy 0. Joo, eli tällainen L'Hopitalin sääntö on yksinkertainen menetelmä ja sitä voidaan soveltaa vain tämmöisille osamäärämuotoisille funktioille.